Oh. Voisin käydä nytten. Ouch. Voisin käydä taas Facebookissa. 10 uutta kaveripyyntöä. Tää on hyvä. Ai niin. Suvi tulee kohta. Yes. Ai, sieltä se tulee. Moi. Moi, tuu vaan sisään. No, mitä tehdään? No, kun mun äiti sanoi, että mä saan ehkä synttärilahjaksi koneen, niin voisiko mä luoda Facebookiin itselleni tilin sun koneella? Joo, tällä on hyvä. Todellakin voit. Ja sen saa kans puhelimelle sen. Saako? No, sit lataan. No. Mutta joo, voit luoda. Tässä tää. Koneessa on just kirjoitan äsken ulos. Oh, no, joo. Nimi. Suvi. Sutalo. Salasana. Sähköposti suvisutalo lps.com. Näin, se meni. Hyvä. Sitten seuraavaksi sä voit pitää vaikka mun kaveriksi. No joo, pyydän. Mistä? Otas, mä voin pyytää itteni tästä. Näin. Kiitos. Ei mitään. Mulla on tullut nyt jo viestejä. Aha. Katsotaan. Älä välitä noista viesteistä. Miksen? No. No meidän luokan kiusaajat. Sä muistatte kyllä. Ei kesäloma ollut niin kauan kuin nyt kuitenkaan, sä et muistais niitä. Ei niitä voi unohtaa. Mutta, ouch. Mä voin vaikka laittaa tän appin mun puhelimelle. Joo. Ouch. Mä voin sit varmaan kirjautua tästä ulos. Näin, nyt se on mun puhelimessa. Mä laitoin itsestäni sinne pari kuvaa. Ja sustakin meidän yhteiskuvakin siinä on. Eikä se oo haittaa. Ei todellakaan. Ainoa vaan siinä on, että muista olla sit varovainen. Koska mä en kuitenkaan halua, että sulle mitään sattuu. Koska siellä on vähän niinku niitä tyhmiäkin tyyppejä liikkeellä. Joo, kyllä mä ymmärrän. Se on hyvä, että mulla on paras ystävä, joka niinku suojelee mua silleen. Niin, onhan se mustakin. Mut, ootas, mun pitää käydä vessassa. Joo, me vaan. Näin. Jop. No, mitä sä aiot nyt tehdä? Tai mitä me tehdään? No, eikä haittaa, jos sä niinku opettaisit mua käyttää tätä Facebookia. Ei, se olisi tosi kiva. Hän vaan sun puhelimesta tuolta. Ja mennään vaikka yläkertaan, parvekkeelle. En tiedä, tohon. Tänne on hyvä. Jop. No niin, kato. Tosi paljon vihakommentteja. Hetkonen, kato.
Oh my gosh. Ei kai. Susta on yritetty lähettää valheita. Älä. Miksi? Ouch. En tiedä. Ne on ihan tyhmiä. Niin. Muakin mallataan siellä. Sä et ainoa. No, hyvä silleen, että mä en ainoa, mutta en mä kuitenkaan toivoisi, että muita kiusattais. Niin. Totta. Mut kello on jo 6, niin mun pitäisi varmaan mennä kotiin syömään. Joo. No, nähdään huomenna. Joo, todellakin. Ois rakas. Moi moi. Moi moi. Tää on ihan hirveetä. Hirveet kommentteja. Mitä? Mua on sanottu läskiksi, ihrakasaksi ja pyörii vaan mudassa. Mutta onks koskaan nähnyt pyörimään possun mudassa? Sitä paitsi mä oon sivistynyt possu. Ei semmonen, joka pyörii mudassa ja syö roskia. Tää on hirveä. Miksi mun piti luoda se sinne? Kaiutin. Noin. Moi. Moi. No, oot sä nähnyt ne meidän kommentit siitä meidän yhteiskuvasta? Joo. Hirveätä. Ne laittaa musta kaikkia valheitakin liikkeelle. Mikä musta on, että mun niinku, miksi mua edes pitää kiusata? Mitä mä oon tehnyt niille, että niillä on pakko mua kiusaa? Sä oot ainoa, ja kiusaa melkein jokaista, kuka niinku, on niiden mielestä niinku, vähemmän tärkeä ihminen. Tai niinku Pet Shop tietysti. Mut niin. No, okei. Mut kun mä vaan mietin, että mitä sitten kun kesämalla on loppunut, niinku, mieti jos joku muistaa ne. Ihan varmasti muistaakin. Mut älä tee siitä nyt niin suurta numeroa. Mä vaan haluan sanoa sulle, että älä niinku pahastu niistä kommenteista niin paljon. No, okei. Oot rakas. Moi moi. Moi moi. Hei, mikä ihrakasa. On aika varma, et kuolet liikaylipainuuteen. Lähetä. Mä oon 1000% varma, et sä kuolet yksin. Tosi yksin. Tää on hyvin ihanaa. Nyt musta tuntuu, että mä voisin pyytää mun kaverit tänne. Mulla on niillä hyvä asia. Loistavaa. Nyt kun te ootte täällä meillä, niin mä haluan sanoa, että mitäs me tehtäis semmonen niinku pilavideo. Niinku pilavideo? Siis sehän olisi mahtavaa, mutta kuka esittää sitä läskiä ihrakasaa? Ei kukaan voi olla niin läski kuin se. Ei ainakaan kukaan meistä.
ei se haittaa. Kunhan me niin kun edes vähän näytetään. Mulla on siitä kuva. Ja me voidaan niin kun esimerkiksi niin kun tehdä joku puku tai jotain. En tiedä. Joku nyt vaan. Tai sit joku. En tiedä jonkun, joka saa äänne. Pitää samanlaista ääntä kuin se. Tyliin ihan kuka vaan. Ei nyt ihan kuka vaan. Mut kuitenkin. On se ihan hyvä, että me voidaan niinku antaa sille palautetta. Siis se on vaan meidän mielipide. Niin, vaan mielipide. Mielipiteistä ei voi kiistellä. Tai voi. Mä en tajuu. En saa vieläkään kertolaskui. Mistä sä yhtäkkiä kertolaskut otit tähän? Ja sitä paitsi mä osaan pitää samanlaista ääntä kuin sä. Me voidaan vaikka kuvaa jotain. Hei, mulla on tosi hyvä juttu. Okei, nyt tuokaa toi läppäri tänne ja vähän äkkiä. Kiitos. Eli nyt laitetaan äänitys päälle. Ouch. Noin. Siis kuin huono tää läppäri nyt on. Mut siis. Saanko mä aloittaa? Joo, ainakin mun mielestä. No, jos sulla on idea, niin joo. Joo saat. Kunhan se pahoittaa mielensä tosi pahasti. Okei. Mä rupean äänittää. Okei, näin. Moikka. Mä oon. No, te kyllä tiedätte kuka mä oon. Silja. Ja. Vai en mä tiedä mikä se nimi on. Sisi, Sasu, Sisa, en mä tiedä. Kuitenkin. Minä kuitenkin. Tunnistatte mun äänestä. No. Minä tunnustan olevani yli 1000 painoinen ja kiloinen. Niin, 1000 kiloinen. Ja mä. Mulla on ollut nyt kihomatoja jo yli 8 vuotta. Auts, toi oli paha. Jaiks. Mut miten me pistetään hakkeroida sen tili, ja me saadaan tää äänitys sen tilille? Mulla on se jo tili. Sen tili jo. Se käytti sen vanhan kissan nimeä. Kissan nimeä. Onko se ollut kissa? Ei ihme, mistä on saanut kihomadot. Niin. No. Mutta kuitenkin. Mulla on ollut kihomato jo yli 6 vuotta. Ja niin kuin te näette musta. Ja tästä kuvasta, minkä mä nyt laitan itsestäni. Niin se on upea. Ja te tajutte, että mä oon ruma. Läski, lihava. Laittakaa kommentteja ja kertokaa kaikkea niin kuin tosiasioita musta. Bye! Oh my god. Sä oot niin paha. Toivottavasti sille käy jotain tosi hurjaa nyt. Toivottavasti sille tulee tosi paljon vihakommia. Ouch. Mä oon niin 100% varma siitä, että me ei jäädä kiinni, koska se on kuitenkin laitettu sen omalla tyypillä. Noin. Nyt se on siellä. Yes. Mutta älkää vielä esittelkää. Mä jään sen niinku koko koululle ja niin mahdollisimman monelle tässä maapallossa. Joten joo. Mitä? Onko se mahdollista? Jop, on se. Mä voin vannoa. Okei, mä voin myöntää. Mäkään en tiennyt tosta. No, mut pääasia on se, että edes 2 meistä ties. Ja nyt se on laitettu sinne kaikkialle. Joten toivon, että hänen reaktionsa on hyvä. Mitä?
enhän mä oo tossa. Miksi se kuulostaa ihan multa? Apua. Mitä mä teen? Mä en enää jaksa. Nyt mä tiedän. Mä oon oikea mä. Ja mä en enää jaksa. Joten te ootte ruvennut vihaamaan mua. Mä en oo tehnyt teille mitään. Mä en tajuu. Miksi te teette ton mulle? Ja mä en vaan sano, että tää oli ehkä viimeinen kerta, kun te kuulette musta jo. Että mä en enää jaksa. Te vihaatte mua, mä en oo tehnyt teille mitään. Ja okei. Ehkä se oikein. Koska mäkin oon ruvennut vihaamaan itteeni. Äänitys pois. Noin. Nyt saa laitettu sinne. Mä haen lääkkeet. Liikaa näistä tappaa. No se on hyvä. Mä en saa korkkia auki. Mä en saa korkkia auki. Mä en saa korkkia auki. Mitä mä teen? Vastaa. Nyt vastaa. Vastaa. Oh my gosh. Ikäiset ei itsemurhaa. Ei se ole niin tyhmä. Vastaa. Vastaa. Prr, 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 prr. En saa